kuolee. Return to the combat area. Vesti tiputti taas se helikopteri. Mistä mä ammutaan nyt jo? Spawnasin. Charlie is being attacked. Screw you, Chiai. Screw you, Chiai. Get out, Chiai. Ammutaan koko ajan. Nykymättömyyksistä. Tarttais tunneliin. No ampu mitä tänne spawnille. En mä ehdy, kun mä tapan niin paljon. Tapauksessa KK. Nice. Nice. Vittu, mä olin kuolla niinku 2 metrin pudotuksesta. Ei, nyt kuoli. Nonni.